sun will catch you now. When the storm comes around, they won't keep their word. Talking by your sail or asking from the God if there's someone who can hear you now. Morjesta. Jälleen kerran olisi reissu alkavassa. Eli hyvin samanlaisella reseptillä lähdetään liikenteeseen jälleen kerran. Eli ei mitään ihmeellistä uutta ole tiedossa. Aika samantyyppinen reissu mitä aikaisemminkin. Lähdetään vaan tutkimaan uusia paikkoja nytte. Mä tossa nyt ajattelin, mä tässä Leviitä lähden ajelemaan, niin mä ajattelin vähän tonne Ylläksen suuntaan ja tonne Äkäislompoloon päin lähtee. Siellä ei tullut koskaan käytyä aikaisemmin, niin lähden sinne päin vähän tutkii jotain hienoa mestaa ja sen sellaista. Pakkassa täällä on semmonen 7 astetta about. Eli ihan mukava nätti talvikeli. Huomiselle on vähän enemmän pakkasta luvattu. Varmaan 20, mutta älyttömän kirkas keli pitäisi sitten olla aamusta. Mutta joo, ei siinä sen enempää, niin lähdetään tutkimaan taas uusia paikkoja ja katsotaan miten reissu tuo tullessaan. Tervetuloa mukaan reissu. Oli kyllä työ ja tuskan takana löytää minkäännäköistä paikkaa, mihin saa autosivu. Ei oikein ollut mitään niinku aurattuja tieosuuksia, mutta kun tää päätieni. Se pieniä livikkeitä oli, mutta ei ihan tuohon tien viereen viittinyt jättää. Nyt löytyi tosi hyvä.
Tässä joku tämmönen kääntöpaikka kautta lumentyöntöpaikka. Niin vähän vielä mietin, että pitäisköhän mun toi laittaa tuohon sittenkin, tossa vähän tasaisempaan. Luot mä vaihan sen tuolta, tohon vielä tuon auton päälle. Joo, jollakin on klapin jäänyt käyttävä. Taisin jollakin videolla kehua tätä Trangia niin kuin maailman pitkäikäisin keksintö ja ostos ja niin poispäin. Että sanon monta kertaa vielä, että Trangian käyttöikä on pidempi kuin mitä mulla varmaan elämää jäljellä. Mutta ei saakeli. Mä oon reikä kattilassa. En näkyykö tuossa, mutta ihan vanha kunnon otsalamppu alkaa vittuilemaan. Tää on surkea keksintö. Täyteen latasin tän ennen kuin lähi reissu. Tää on siis, tää jotenkin ei niinku kylmässä tykkää yhtään tää lamppu. Se niinku toimii aina. Ei s**tana, tää on kyllä passi. Tekisikö se tälleen? No joo, mutta tuossa on tommonen olemattoman pieni reikä. En käsitä miten on tullut. En oo kaltoin kohdellut tätä ollenkaan. Tää on niinku ihan ehjä. Et toi on niinku selkeesti tommonen huokonen. Tässä on ehkä joku valmistusvirhe tai jotakin.
Tois tommonen niinku nuppiniolan käden kokoinen tommonen pikkureikä. Tossa. Hyvin erikoinen. Mutta tota niin, näitä kattiloita onneksi saa irrallaan erikseen. Kävin tuossa Kittilän Tokmannillakin, ne ei ollut irtokattioita siellä. Tai jostain käy ostamassa. Eihän tää pilalla sillä lailla ole, että tuohon pystyisi hitsaamaan alumiinihitsillä, kun ihan pikku täpän tekee, mutta on kyllä harmi. Huomasin vaan silloin, kun kaakaata lämmitin tällä kattilalla, niin tuohon valahti läpi siis semmonen lätäkki, ja mä en niin kuin, mistä helkkari se on vuotanut, ja nyt kun se lämpö laini tai jotain muuta vastaavaa, niin sit se ei taas vuotanut yhtään. Oli miten oli. Ruvetaan ruokaa tekemään. Itse mä voisin melkein keittää kahvit tässä ihan ensteksi. Mä oon tämmöstä pikakahvia vaan. Tämmönen. Mä oon vähän laiska. Kyllä mä tykkään juo kahvia, mutta mä jotenkin en jaksa vääntää yleensä itelle pelkästään. Niin mä vedän tota pikakahvia sitten, jos reissussa yksin olen, niin juon ylipäätään kahvia. Pääsee niin paljon vähemmän. En ole vielä lämmitintä edes laittanut päälle. Täällä on semmonen pihalla 7 astetta pakkasta, niin tuo trangia sen verran lämmittää tätä koppia, että tässä pystyy olemaan ihan hyvin. On tässä nyt vähän viileet, mutta tosi lämmin on tää villapaita, niin ei tässä nyt vielä tarvi lämmitintä pistää päälle. Mulla on edelleen tuo samat paskat akut tässä. Mä oon vaan nyt tunnen ne aika hyvin ja osaan käyttää niitä, niin tiedän missä rajat menee. Tässä on vaan semmonen pikku twisti, että mä kokeilen nyt pitää yön yli sitä lämmitintä. Mä vedän sen ihan minimille, niin katsotaan riittääkö siinä virta yö yli. Ruvetaan kuulla tästä ruoanlaittoa. Tää on vähän tämmöstä aika gourmet evää tälle reissua. Eli voita, sippuria, suolaa, sitten mulla on täällä tikkuperunoita. Kukaan ei käytä tikkuperunatermiä, mutta joo. Ja sitten on tämmönen, kuule, naudan entrekopihvi ihan viimeisen päälle. Rupesin vähän naurattamaan, kun tässä käytetään hintaa, että mä ostin tän siis Ylläkseltä, lihatiskiltä. Niin se ahvenfile, mitä se viime reissulle. Se oli 6 € kilohinnalta vielä kalliimpaa kuin tää nauda entrekopiini. Oli aika arvossa. Ja sitten mulla on vielä tämmöstä pientä snacksia illaksi sitten, niin tää on mun bravuuri. Aivan kaikki, jotka mua vähänkään tunteen, tietää, että Graavi kirjolohta ja ruissipsiä. Ne tuolleen noin. Lyhtemättä. Ja ei Norjan lohta. Suomalaista kirjolohta. Sitä pitää olla. Tämäkin hinta on noussut ihan p***eesti. Sitten on aamuksi vielä. Aamupalaksi on sitten jotain nuudeleita ja yksi tommonen joku kebab-burgeri. Näin. Ja sitten on tuolla makaronia ja tonnikala ja tämmöstä.
Tää vähän kattoo mitä sitten. Mitä sitä sitten keksii? Yritän nää jämäkaust käyttää loppuun. Melkein tuosta aloitettava näistä tikkuperunoista. Mä rupean kyllä käyttämään tikkuperunatermiä. Jotenkin kuulostaa tosi typerältä. Ai vitsi, onpas maittavia tikkuperunoita. Ei siis jotenkin kuulosta tosi akuankka puhelta. Voi joku. Eri hyviä tikkuperunoita. Stick potatoes. Tämä. No, että ranskiksi korjaan siis tikkuperunoiden vääntäminen rangella vähän. Aika uuvuttavaa hommaa, mutta kyllä siinä tulee kyllä sitten lopulta. Oi vittu. Joo. Se oli kyllä, tuli ihan kyllä käyttäjävirhe. Ei voi muuta kuin itteesi. Tiedä mitä mä kuvittelin, että kestäis tuo. En mahu tähän edes kaikki. Kaikki tikkuperunat eivät mahdu yhtä aikaa. Tiedä mikä tässä naurata niin paljon. Mä en tiedä, että trangia liekki jotenkin ihan sairaan onneton nytten. Vaihan nyt uuden kaasun tuohon, mä vähän lämmitän tää pajalla tää kaasua, niin tuo pihvi tuu ikinä valmiiksi tällä tahilla. Noniin, löi auton käyntiin vähäks aikaa ja vaihan kaasun, niin rupes tapahtumaan. Nyt on tällä lihat on valmiita, niin otetaan ne tästä kyytiin tänne ja tehdään tämmönen temppu tähän vielä, että otetaan nää tikkuperunat ja laitan ne vielä tänne hetkeksi aikaa, niin tulee tosta liharasva voi paskasta tommonen mukava pieni flavori tuohon noin. Ja saa vielä ton viime hetken lämpö tähän vielä. Tikkuperunat etenkin, niin on kyllä aika mahtava. Mitä voitais odottaa, kun poissa paistettuja ranskalaisia. Onhan ne hyvin. Snadi pettymys toi liha kyllä. Huonoja kohtia tässä paljon. Eiköhän joku hyvä pala löydy kuitenkin. Olisin ravintolassa tilannut, niin menisin sanomaan, että merkille. Joo, ne tässä. Auto vielä käydään hetken aikaa, mutta salataan oli vähän noita akkuja sun muuta ja noita lämmittimen puhaltaa, että kunnolla lämpimäksi, niin kohta voi sitten
sammuttaa ton auton kanssa. Kyllä ihan supernätti keli. Ihan kirkas taivas. On kyllä vahva usko siihen, että kyllä siihen. Tänään voisi näkyä revon tuli ja aivan kirkas taivas. Niin pois päin. Mutta joo, pistänpäs kuule tuleet tuohon noin. Aika hyvin on polttoputa mukana. Pääsee vähän tulilla sitten jumittamaan taas. Just to throw you away from my dreams, I won't forgive you. I need this hate. Nothing else that I would need to know. I will grow, I'll sink into the water. So cold, I'm not alone. I'm not the one who drowns in his disguise and selfishness. You will end up all alone in your fortress, watching others laugh. I won't forgive you, I need this hate. I need to ruin you in my head, just to throw you away. From my dreams, I won't forgive you. I need this hate. When the sun comes up, these memories will get old, and we'll be buried under these hills that are made of gold. You, I need this hate. I need to ruin you in my head, just to throw you away from my dreams. I won't forgive you, I need this hate. When the sun comes up, these memories will get old, and we'll be buried under these hills that are made of gold. Kauan nokka tuhissu. Oh.
huomenta. Joo, oli kyllä aika napakka yö. Hyvin on riittänyt virtanäköjään. Pikkusin on lämmintä pistää kovemmalle, että rupes menee pakkasen puolelle täällä autossa aika paljon, kun se ei tulla ihan minimillään. Nyt tota niin, laitoin pikkusen kovemmalle tätä. Samoin pistin tuon trangien tuohon vielä päälle, niin tuo lämmittää tätä hyttiä tosi paljon. Käydään tuota vanhaa jämäkaasuja pois. Liti. Vähän mielestä tulla viileä, vaikka on tuplamakuupussi. Mut tota niin, ei se kun pisti vaan lämmintä kovemmalle, niin sit oli ihan ok olla siinä. Tota niin. Joo, hyvin kyllä sain muuten nukuttua. Oikein hyvä tunne. Nätti keli on pihalla, aivan kirkas taivas. Joo, pistää vähän lämpöä koppiin tässä ja sitten täältä ehkä uskaltaa kömpiä ulos sieltä makuupussista. Ruvetaan sitten laittaa vähän jotain aamupalaa. Tehdäänpäs tämmönen kuule vähän jenkkityylinen aamupala. Jenkithän tunnetusti ei syö mitään muuta kuin hampurilaisia ja ranskalaisia. Tehdään tämmönen ranskalaiset ja burgeri siihen kylkeen. Tämmönen aamupala lounastyyppinen ratkaisu. Viimeisen päälle hieno. Kello on nyt 8 ja mä heräisin varmaan siinä 7 maissa. Mä voin käsittää, miten mä näin aikaisin heräisin. Ja ihan semmonen levännyt olo. Ei näkynyt perhana revontulia yöllä. Mulla oli kamerakin tuossa kuvaamassa taivasta, niin ei siinä. Hieno, siis älyttömän hieno tähtitaivas oli. Ihan kirkasta oli, mutta ei vaan näkynyt revontulia. Se oli kyllä harmi. Ja on oikein mukava tämmönen terveysaamien.
23 pakkasta. Älyttömän raikas keli. Heti kun menee varjoon, niin sit tuntuu kyllä kylmämmäs. Kyllä tähän aurinkoon, niin tuo lämmittää tosi mukavasti. No niin. En saa tätä paskaa kääntiin millään vehkeläin. On niin kylmä vissi, että ei siis. Kyllä toi pyöritti aika hyvin, mutta ei ihan riittänyt tuolla omalla akulla. Ehkä kokeilin jotain muita akkuja, niin ei niissä oli vielä vähemmän virtaa. Totta. Mitähän tässä tekisi? Täällä vähän ruveta soittaa puheluita, että joku tois mulle vähän apua virtaa tänne. Onneksi on hitto soikoo pilkkihallarita sun muita kaikkea, että en mä tänne kyllä palelu. Tuossakin mulla on pilkkihallarit, niin ja hieno keli, niin mikäs tässä. Niin ja loppuun muuten pääkamerastakin akku, mä kuvaan kännykällä tätä. Semmonenkin vielä hauska juttu. Ei se mitään, hieno keli ja mikäs tässä. Mä rupean soittaa hinausapua tai jotain muuta keksimään, niin katsotaan miten mä pääsen pois täältä. No niin. Sieltä tuli pelastava enkeli. Sain apuvirtaa. No niin. Joo, kävi antaa apuvirtaa tosta. Mikähän tunturihinausfirma olikaan. Onneksi oli osakasko, niin ei maksanut mitään. Ei ollut omaa vastuuta edes. Ihan kiva homma. Ei mennyt kovin kauan. Koko prosessiin niin varmaan 1,5 tuntia, 2 tuntia. Et ihan tosta Ylläksen kylältä tulin, niin sattuin lähellä. Antaa auton käydä vähän aikaa ja saa vähän ikkunta auki tuosta ja sit lähetään kuule kotia kohta. Sitten olisi ollut kyllä noloa, kun olisin sammuttunut vahingossa tuohon auton. Mutta joo, tämmönen reissu tällä kertaa ja oikein mukavaa oli. Ei päässyt tuokaan pilaamaan reissua tai mitenkään iho alle. Niin tietään taas, että tuo tarvii tosiaan oikeasti aika paljon virtaa, että se lähtee käyntiin. Siihen riitä starttipyöriin, että se tuo vanha esikammio diesel, niin vaan vaatii sitä hehkoa niin paljon, että siinä on vähänkään jos siinä tarpeeksi vaan virtaa, niin ei se lähde käynti. Mutta joo, ei siinä mitään, niin lämään nyt viimeistään sen uuden akuhomma. Normaalistahan tuo lähtee vaikka 30 asteen pakkasella käyntiin ilman mitään lisälämmityksiä, mutta kun mä olin katsoin tuossa illalla, niin kännykkää ja kameroita ja kaikkea ladannut vaan tuosta inverterin kautta ja se on suoraan tuohon starttiakkuun yhteydessä, niin sen vaan pääsi yllättämään. Olisi lähtenyt varmaan pienemmällä pakkasella, mutta oli sen verran kova keli kyllä, että ei ihan riittänyt virtainen, mutta ei se mitään. Tämä oli tämmönen kokemus. No niin, ei siinä niin. Nähdään taas ensi kerralla.